Juu, elikkäs terve vaan. Tänään sitten käsitellään sitä, että miten TeamSpeakin serverin permejä asetetaan ilman, että niitä voi exploitata. Mä oon valmiiksi jo hostannut serverin. Eli meillä on tämä serveriadmini. Ja nyt sitten ensimmäisenä sä varmaan haluat luoda moderaattorigroupin. Niin ensin painetaan tästä kopioinnista ja nyt tarkkana. Kun näitä permejä ruvetaan asettelemaan, niin ensinnäkin moderaattorilta kannattaa aina varmistaa, että niillä groupeilla, joilla ei ole tarkoitus olla mitään oikeutta muokata mitään groupeja, niiltä ottaa ensimmäisenä nämä grantit pois. Ja sitten group modifier. Tai no itse asiassa jos ottaa tämänkin pois, niin moderaattorilla ei ole oikeutta muokata tota. Ja nyt tää on sitten tärkeä. Eli nämä needed ja varsinaiset powerit. Jos tähän laitetaan, eli mitä nämä nyt sitten tarkoittaa, kun tässä on tää needed. Eli groupien mukaan määräytyy yleensä se, että kuinka paljon sulla on esimerkiksi vaikka tätä group member add poweria. Ja jos sä haluat addata tiettyyn groupiin sen henkilön, niin silloin sä tarvitset esimerkiksi, jos haluaa addata nyt tähän groupiin, niin tarvitaan 75 poweria, mikä nyt server adminilla on. Mutta jos mä laitan esimerkiksi tähän 65 ja sitten kirjaudutaan vaikka toisella identiteetillä. Connected. Ja me laitetaan tämä Server group assigned. moderaattoriksi. Leikitään, että tällä nyt on se 75. Niin nyt tämä admin voi laittaa itsensä Server group assigned. server adminiksi näin suoraan. Server group revoked. Mutta kun laitetaan vähän turvallisemmaksi, niin nyt sitten tämä ei voi laittaa itseään, eikä voi myöskään yletä muita moderaattoreita. Server group Voi assigned. laittaa itselleen vaan näitä groupeja, Server group koska revoked. normaaliin vaaditaan oletuksena se 60, että se voi laittaa, ja tällä on nyt 65, eli sillä riittää poweri. Myöskään tällä powerilla se ei todellakaan luonnollisesti pysty myöskään server adminia ottamaan sinulta pois. Mutta normaaliksi se voi edelleen laittaa, mutta sillä ei ole mitään merkitystä. Niin. Sitten nämä kikki. Täällä on ihan sama juttu. Elikkä nämä needed powerit menee näitten normaalien permien kanssa sekaisin yleensä. Elikkä jos sä haluat, että ne pystyy kikkaamaan kaikkia muita paitsi admineita, niin sit voidaan laittaa vaikka näin, että niillä on 65 poweria. Nyt ne voivat siis kikata serveriltä, kikata kanavalta, bännätä serveriltä ja muovata käyttäjiä ja tehdä valituksia kaikista muista paitsi serveradminista, joihin vaaditaan tuo 75. Ja näillä on vaan 65 nyt. Eli nyt nyt sitten minä leikin, että minä yritän kikata, ottaa serverin hallintaa. Insufficient permissions. Joten ei toimi, koska ei ole tarpeeksi poweria. Mutta jos mä nyt avaan tämän permitabin tällä admin groupilla, tai
tällä näin milloin moderator, niin nyt, jos mä tällä yritän muokata, ja koska mä oon ottanut nämä pois, nämä privilegeit, nämä permission modify powerit, group modify powerit, mä yritän laittaa tuo 7.5. Insufficient permissions. Ei onnistu, koska ei oo tarvittavaa määrää tätä group modify poweria, se mitä vaaditaan tähän. Server adminilla taas on se 7.5, mikä tähän vaaditaan. Myöskään mä en voi vaihtaa näitä. Mä en voi vaihtaa näitä myöskään alaspäin. Insufficient permissions. Insufficient permissions. No niin, siis. Sitten. Elikkä tää needed talk poweri. Eli se asetetaan vain kanaville. Eli tähän ei tarvitse koskea server groupien eikä klienttipermien osalta. Sitten tää client talk poweri. Eli jos nyt tuodaan uusi kanava. Channel removed out of your channel. Mun piti tehdä permanentiksi. Channel edited. Ja tänne voidaan nyt laittaa vaikkapa, että toi on client needed talk power on 7.5. Channel edited. Eli nyt klientti tarvitsee 75 talk poweria, jotta se voi puhua tällä kanavalla, tällä admin kanavalla. Channel switched. Eli nyt mä voin puhua, niin kuin huomaat. Mutta sitten tämä. Mutta jos laitetaankin, että siinä on 65. Niin kuin huomaat. Sitten myöskään moderaattorilla ei saa ikinä olla tätä permiä skip channel group permissions. Koska jos tämä on aktivoituna, niin se voi aiheuttaa muun muassa sen, että minä tänne channel access. Täällä on kans join powerille ihan samat jutut. Tavallisesti kanavillehan voi asettaa myöskin permissionit, että kuinka paljon täytyy olla join poweria, että voi liittyä sinne, kuinka paljon tarvitsee olla modify poweria, että sitä voi muokata, ynnä muuta. Ja sitten tämä join poweri, jos sulla on tarvittava määrä, mikä tuolla permeissä lukee, niin silloin sä voit liittää sinne kanavalle. Mutta jos ajatellaan vaikka, että on, laitetaan nyt -1 moderatorilla, niin Insufficient permissions. Niin kato nyt kun näillä molemmilla on 0 se, koska niissä ei ole mitään, niin ne on sitten oletuksena 0. Insufficient permissions. Niin ei voi liittyä. Laitetaan nyt takaisin se, ettei se sekoita mitään. Laitetaan 65. Mutta sitten, jos tässä olisi kyseessä vaikka se, että laitetaan default channelille nyt, että sinne tarvitaan se 7.5. Error. Noin. Eli myöskään tämmönen, kellä ei ole tätä permiä, niin ei voi myöskään muokata tai noita kanavapermejä. Että kannattaa olla tarkkana, jos sä haluat, että toinen pystyy muokkaamaan permejä, niin tämä pitää olla. Ja samoin myös tämä. Jos sä aiot addata jollekin groupi tuommoista add poweria, tätä mitä täällä on, niin sehän muokkaa toisen permejä. Silloinhan niillä pitää olla tämä permit muokata kyseisen käyttäjän, koska jos... Mä neuvon ton myöhemmin.
Niin, olimme siinä kanavassa. Nyt hän... Channel switched. Channel switched. Niin, tässä on nytten toi skip flaggi. Skip channel group permissions. Niin. Ja nyt mulla on 65 join poweria. Ja tähän vaaditaan se 75. Channel Mä switched. pystyn edelleen liittymään. Channel switched. Mutta otetaan sitten tämä pois. Skip channel group permissions pois. Noin. Niin nyt. Insufficient permissions. Eli toisin sanoen tämä skippaa kaikki kanaviin liittyvät permit. Sulla on kaikki permit päästä mihin vaan. Jos tämä on. Sitten tämä ignore bans. Se on vissiin sanomattakin selvää mitä toi tarkoittaa. Toi kannattaa myös ottaa pois, ettei ne voi poistella klienttien tietoja serveristä. Ne voi katsoa silloin, jos tämä on päällä, niin ne voi mennä tänne klienttilistiin ja poistaa sun klienttitiedot, kun sä et oo paikalla. Nää voidaan ottaa kokonaan pois. Moderaattorilla ei pidäkään olla oikeutta muokata serveriä. Mut sitten tehdään vaikka kopio. Tehdään tommonen semi-admin. Eli nyt tässä on sitten tällainen exploitti. Monesti aina monet sanovat, että heidän serverinsä on joutunut häkkeroinnin kohteeksi. Mutta se voi johtua myös näistä. Laitetaan tälle, että 70. Noin. Sitten kirjaudutaan. Disconnected. Connected. Eli nyt laitetaan tää Server group assigned. Ja nyt, koska mä en oo antanut permejä sille muokata, ja niin kuin näet, niin se ei saa itseään server adminiksi. Niin, mutta sitten, jos niillä on permit muokata default server groupeja ja näitä näin, niin silloin tässä on tällainen pikku jippo, että ne voi tehdä näin. Edit virtual server. Sitten misc. Ja ne voi laittaa täältä, että server admin. Laitetaan se default groupiksi. You edited the server. Noin. Nyt removoidaan. Enpäs removoikaan. Ei oo permiä. Sitten kirjaudutaan vaan uudella identiteetillä. User entered your channel. Ja kuten näet. No odotas. Sound muted. Eli nyt niin kuin näet, niin koska tämä on nyt asetettu default groupiksi tää server admin, niin nyt tämä voi kirjata uudella identiteetillä ja tulla täältä tänne näin. Nyt se on suoraan server admin. Joten hän voi ensinnäkin se mikä tässä on kaikkein vaarallisinta, niin on se, että hän voi mennä tänne kopiointiin, kopioida server adminin templatein, laittaa sen permanentiksi. Sitten hän laittaa sen itselleen. Server group kun se on assigned. permanent,
Sitten hän seuraavaksi menee tänne. Laittaa takaisin questiksi. You edited the server. Noin. Ja nyt, koska hän on server-admini myöskin tällä ihmeen exploitilla, niin, ja niin kuin näette, niin hänellä on samat permit kuin tällä alkuperäisellä, niin hän voi tulla tänne näin ja laittaa pois sun oman. Ja sitten miten tältä voi suojautua? Niin, tosiaan. Se miten tältä voi suojautua on se, että laitetaan yksinkertaisesti niin pois tämä, että se ei voi muokata koko default grouppia. Noin. Mutta sitten kannattaa pitää myös huolta siitä, että channel adminilla, että jos vaikka ajatellaan, että tarvitaan, sanotaan, että laitetaan vaikka, että 70 poweria vaaditaan, noin, ne voi laittaa moderatoriksi. Mutta sitten, jos ajatellaan vaikka, että moderaattorilla ei ole yhtään tai siis moderaattoriksi vaaditaan 75. Ja CO-adminille onkin sitten asetettu 70. Niin sitten tää taas kun moderaattoriksi ylentäminenhän muokkaa permejä tietenkin. Niin sitten tämän mä otan pois. Ja mä laitan permanentiksi takaisin ton normi server admini. Eli Server group revoked. Eli nytten kun me laitetaan yritetään laittaa toi moderatoriksi ja nämä client permission modify powerit on tällä pienempi kuin tällä. Niin nyt sitten yritetään laittaa. Joo, toi on luotettava, laitetaan moderatoriksi. Server group assigned. Ai jaha, se on näköjään fiksattu. Aha, sori. Tässä oli ennen tällainen bugi, että että jos nämä oli niin kuin erilaiset tällafi, niin niitä ei voinut laittaa. Että se riippuu näistä. Okei. Sitten moderaattorilta kannattaa ottaa myöskin toi pois. Nämä muut te vissiin sitten osaattekin arvata. Mutta channel groupit, niistä puhutaan sitten seuraavassa videossa. Jos tykkäsitte videosta, painakaa peukkaa ylös. Kertokaa myöskin kehitysehdotuksia. Ja mä tiedän, että mä selitin vähän epäselvästi, koska mä olen aika väsynyt. Mutta yritetään sitten selventää. Mä yritän sitten selventää niille, ketkä ei tajunnut kunnolla. Joo, joten nähdään.